katso tuonne taivaalle, kohta mennään naama alas. Tää on ihan hirvetä homma. Töttöröhönöt! Niin. Ei vittu. Ei jos pitänyt tulla tähän. Mistä täältä pääsee pois? Muista huutaa. Tuolla hotelli. Me ollaan täällä ja kun mennään ton. Okay, you two, are you ready? Jep! Jep! Bye bye. Bye bye! Oi vittu! Huikee! Sling dingaling! Mistä täältä pääsee pois? Hei! Mahtava reissu. Eikö ole aika hyvä? On ihan ylivoima. Ai vittu. Jos nää kahvat saa vielä käsistä irti.